Tervetuloa Myytin kertojiin. Tämä jakso on jatko-osa aiemmin esitetylle jaksolle elämän tarkoituksesta. Mikäli ette ole nähneet ensimmäistä osaa, suosittelen lämpimästi sen katsomista ennen kuin jatkatte. Muutoin tärkeää informatiivista taustaa puuttuu, ja vaikkei se itsessään estä tämän jakson seuraamista, se saattaa saada sen vaikuttamaan hieman irralliselta. Linkin ensimmäiseen osaan löydätte tämän videon kuvauskentästä. Ensimmäisessä jaksossa tutustuimme mystiseen numeroon 42. Mystisyyden viittaa se kantaa, koska se esiintyy niin tärkeimmissä fyysisissä ilmiöissä kuin myös pyhimmissä muinaisissa riiteissä. Tässä jaksossa jatkamme sen tutkimista, mitä merkillisimmissä yhteyksissä, mutta myös sen ruumillistumaa, sateenkaarta. Kuten todettu, vesipisaroiden muodostaessa kaunista näytelmää taivaalla sateenkaarena, ne hajottavat valon, missä intensiivisin heijastuminen tapahtuu 42 asteen kulmassa. Sateenkaaren luonnollinen kauneus on ehdottomasti yksi syy, miksi se ilmiönä on arvostettu ja kuinka sen osa mytologiassa on keskeinen. Skandinaavisessa mytologiassa sateenkaari loi sillan maan eli Midgårdin ja jumalten valtakunnan Asgårdin välille. Bifrostiksi kutsuttua siltaa vartioi jumala Heimdall, ja silta oli vain jumalten sekä kamppailussa kaatuneiden kuljettavissa. Myös Aasbruuksi kutsuttu mystinen yhteys sortuu maailmanlopun taistelun Ragnarökin aikana. Vaikka Ragnarök ei suoraan liity tähän jaksoon, haluan herättää hieman mielenkiintoa kertomalla sen kulusta Edda-epoksen silmin. Tulen nimittäin vielä tämän vuoden puolella tekemään Eddasta täysin erillisen jakson, joka myös vertaa pohjoismaalaisia mytologioita keskenään. Itse suurta taistelua Ragnarökiä edeltää kolme ankaraa talvea. Tämä kesätön ajanjakso kulkee nimellä Fimbulvetr. Karut talvet jättävät henkiin vain kaksi ihmistä, mikä on mielenkiintoinen tapahtuma, kun miettii Raamatun luomiskertomusta. Fimbulvetrin jälkeen kolme kukkoa herättävät jumalat, jättiläiset, ihmiset ja muut olennot viimeiseen taisteluun. Punainen Fjallar-kukko herättää jättiläiset, kultainen Gullinkambi jumalat ja Einherjarit sekä ruosteenpunainen kukko kutsuu kuolleet taistoon Helin valtakunnasta. Ennen kohtaamista Fenrirsuden pojat nielevät auringon ja kuun, ja samankaltainen tarina heijastuu myös Kalevalassa, missä Pohjolan emäntä piilottaa kuun ja auringon sekä varastaa tulen Kalevalasta. Taistelun alkaessa Odinin hallin kaikki 540 ovea aukeavat, ja Odinin soturit ratsastavat kohtaamaan Lokin johtaman vihollisjoukkion. Kataklysmisessä taistelussa sekä hirviöt että jumalat saavat surmansa. Midgårdin jättiläiskäärme Jörmungandr kokee kohtalonsa Tuurin käsittelyssä, Tuurin kuollessa käärmen myrkkyyn 9 askeleen jälkeen. Fenrirsusi nielaisee sodan ja sotureiden jumalan Odinin vain kokeakseen oman kuolemansa Odinin pojan Vidarin toimesta. Tyyr kuolee surmatessaan paholaiskoiraa Garminia, ja Heimdall sekä Loki käyvät kaksin kamppailun, missä molemmat menehtyvät. Tulijättiläinen Surtr sytyttää koko maailman liekkeihin palavalla miekallaan, ja aurinko muuttuu mustaksi sekä tähdet putoavat taivaalta. Maa vajoaa kiehuvaan veteen, ja lähes kaikki jumalat, jättiläiset, kääpiöt ja muut olennot tuhoutuvat. Maailmanlopun jälkeen syntyy uusi maailma, ja ihmissuku jatkuu kahden elojääneen ihmisen, Lifin ja Liftrasirin toimesta. He asuvat maailman puun Yggdrasilin suojassa ja asettuvat paratiisinomaiseen paikkaan Gimleen. Huomasitte varmasti samankaltaisuuksia muihin tuttuihin kertomuksiin, ja näihin syvennymme tulevaisuuden jaksoissa. Palataksemme takaisin sateenkaareen, pitää mainita, että muun muassa japanilaiset, maorit ja Navaho-intiaanit pitävät sateenkaarta siltana elämän ja kuoleman välillä. Kreikkalaisessa mytologiassa Iiris on sateenkaaren henkilöitymä ja edustaa viestiä jumalten ja ihmisten välillä. Lähes kaikissa australialaisissa heimoissa sateenkaari käärme luo maailman ja sen olennot. Jo mainitussa japanilaisessa mytologiassa alkuihmiset Izanami ja Izanagi laskeutuvat leijuvaa taivallista siltaa pitkin luodakseen maailman merien kaaoksesta. Tätä siltaa pidetään sateenkaaren.
Yleisesti sateenkaari nähdään siltana jumalallisen ja fyysisen maailman välillä, mutta sille on annettu myös suuri rooli itse luomistapahtumassa. Sateenkaaren ja sitä myöden numero 42 rooli ei ole unohtunut, ja se löytyy edelleen yllättävän monien käytöstä yhteyksissä, missä sen alkuperäinen tarkoitus selvästikin ymmärretään. Hyvänä esimerkkinä toimii Yhdysvaltain asevoimat, missä 42. jalkaväkidivisioona on nimetty sateenkaaridivisioonaksi. Nyt on aika heittäytyä hieman hulluksi ja tutkia merkillisiä yhteyksiä numero 42 ja maailman välillä. Pink Floydin vuonna 1973 julkaiseman albumin kansi The Dark Side of the Moon kuvaa valoa hajottavaa prismaa. Sattumalta levyn pituus on 42 minuuttia. Matemaatikko Lewis Carroll on paremmin tunnettu Liisa Ihmemassasadun luojana. Hän käytti numeroa 42 lukuisia kertoja kirjoituksissaan. Alkuperäisessä kirjassa Liisa Ihmemaassa on 42 kuvaa. Tarinassa kuningas käyttää sääntöä numero 42 yrittäessä poistaa Liisaa oikeudesta. Lewis Carrollin luoma valkoinen kuningatar ilmoittaa iäkseen 101 vuotta, 5 kuukautta ja 1 päivän. Tämä on yhtä kuin 37 044 päivää, ja mikäli hänen sisarensa, joka kuuluu samaiseen shakkipeliin, on samanikäinen, heidän yhdistetty ikänsä on 74 088 päivää. Tämän luvun saa yllättäen laskulla 42 kertaa 42 kertaa 42. Carrollin teoksessa Hunting the Snark, suomeksi kraukijahti, luku esiintyy myös niin yhden säännön lukuna kuin myös runoteoksessa esiintyvien konttien lukumäärän. Muitakin viitteitä lukuun löytyy, joten 42 on ollut Carrollille äärimmäisen tärkeä. Löytyykö viihdemaailmasta muita viitteitä lukuun? Ei liene suurikaan yllätys, että äärimmäisen totuuden metsästäjä Fox Mulder asuu asunnossa numero 42. Coldplayn albumilla Viivalla Viida or Death and All His Friends löytyy kappale nimeltä 42. Albumin nimi saattaa kertoa valinnasta sateenkaarisillalla, missä joko nautitaan elämästä tai siirrytään seuraavaan ulottuvuuteen. Mysteerinen luku on myös mukana arvoituksellisessa numerosarjassa hyvin menestyneessä Lostissa. Tietokoneeseen joka 108 minuutti syötettävä kuusilukuinen numerosarja päättyy numeroon 42. Ihan vain mielenkiinnosta kysyn, kuinka moni on nähnyt sarjan, ja oletteko koskaan laskeneet sarjan numeroita yhteen? Onko sattumaa, että ensimmäinen painettu raamattu sisälsi 42 riviä per sivu? Tai että Abrahamista Jeesukseen on 42 sukupolvea? Vastaavanlaisia yhteyksiä on lukemattomia, mutta jääkö ne löydettäväksi jokaisen omalle tutkimusmatkalle? Pitää muistaa, että numerologia on tunnustettavasti hieman vääristävä tapa tutkia asioita, koska yhteyksiä merkittäviin asioihin tulee aina löytymään, oli numero sitten mikä tahansa. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, etteikö toisissa numeroissa ole enemmän taikaa. Henkilökohtaisesti pidän numeroita äärimmäisen tärkeinä. Niiden esiintyminen arjessa kertoo minulle paljon siitä, missä mennään. Numeroita ei koskaan saa analysoida puhki, vaan antaa niille mahdollisuus osoittaa haluttava suunta. Tiedän, että tämä kuulostaa hyvin metafyysiseltä, ja ehkä se sitä myös on. Numerot ovat olleet tärkeitä esi-isillemme, ja ovat edelleen monen mielestä yksi tärkeimpiä luonnon kieliä. Kieli, joka tulee ymmärtää niin matemaattisesti kuin myös korkeammalla tasolla. Lupauduin jo tässä jaksossa tekemään pohjoismaista mytologiaa käsittelevän jakson, ja lupaan sen lisäksi myös jatkaa numeroiden parissa jaksossa, joka käsittelee Giorgio de Santillanan ja Hertha von Deschendin kirjoittamaa kirjaa Hamlet's Mill. Tämä ainutlaatuinen, tajunnan räjäyttävä, mutta äärimmäisen vaikealukuinen kirja tutkii numeroiden tarkoitusta vanhoissa kulttuureissa ja liittää tietouden kosmoksen sykleistä muinaisiin sivilisaatioihin. Kaunis kiitos seurasta, muistakaa tykätä videosta ja tilata kanava sekä painaa ilmoituskelloa, jolla uudet jaksot löytävät luoksenne. YouTuben algoritmit korostavat nykyään vuorovaikutteisia videoita, joten tykkäykset ja kommentit lisäävät videoiden näkyvyyttä. Kiitos vielä kerran kaikesta tuesta. Me tapaamme jälleen seuraavan myytin parissa.